Oikein hyvää iltaa. Tämä on Huvila ja Hussi ja tänään meillä on vieraana Janni Hussi. Tervetuloa. Kiitos. No niin, tänään meillä on remppakohteena tuollainen mukava pikku mökki, joten otetaan ensimmäisenä sieltä ihan vasaraa. Voidaan vähän noita lautoja napautella paikoilleen. Oi, sit, joo, kato. Oikein nyt lähti. Hyvä. Näyttää. Mulla on mun paari on kova nikkari, niin mä oon siltä perinnyt nää kädet. No sä oot selkeästi kätevä käsi, mutta sen jälkeen nyt kun ollaan vasaroitu, niin maalipinta kaipaa uutta luukkia. Ja Janni, hei, sä oot sanonut, sä oot siis kuusaalainen, etkä kouvolalainen. Mikä ero niillä on? No siis Kuusan koski niin kuuluu kylläkin nykyään Kouvolaan. Mutta Ootko käyttänyt paljon tätä, että samalla voi maalata myös naamansa? Joo, siis tää on just se mun meikkaus. On, se kannattaa laittaa nenään, mutta suosittelen, että saadaan jotenkin toi mökki valmiiksi, niin vähän yritä osua sinne. Juuri noin hinkkaankin kunnolla, niin se jää se maali sinne. Joo, pysymään. Joo, vitsi, mä en tiedä. Mä luulen, että mulla on alhainen verensokeri, mutta tää on varmaan kuin PMS:tä, kun hei, mun käsi hyvä, kun otit hei, verensokerin puheeksi. Joo. Nimittäin. Tässä kun remppaillaan, niin tää on yleensä aika raskasta hommaa. Mä oon sulle pieni välipala. No siis ehdottomasti mä oon aina in ruuan kanssa. Täältä. Mulla oli leipää tuolta. Joo. Se löytää. Tuolta mä en halunnutkaan syödä. Sitä mä yritin tarjota sulle. No kermamaahto, se käy aina. Välipalasta. Tiedätkö, mulla on niin hirveen nälkä, että mä jotenkin kaikki vaan. Oi kahvi. Hei, kahvi ei voi ikinä olla liikaa. Eikä kermavahto. Siis kahvi ja kermavahto on mun suosikki. Hei, mihinkä se sun kuusaalainen murre on hävinnyt? No, en mietiä, min kahvi on nyt tää, se min punailla. Oi. Kauta. Joka voi tietenkin nauttia myös tuolla tavalla. Se oli kylmä kahvi kaunistaa. No. Tää näyttää hyvältä, ota pikkusen vielä kermavaahtoa. Ja samalla jos pystyt yhtään vielä maalailemaan, niin joo, kyllä. Sori, mulla tää projekti vähän jäi. Mua harmittaa, että mulla on käsien kaalut. Hinkutan. Mä en oo ikinä saanut niitä. Vähän eestä jo. Hyvä. Kyllä, nyt alkaa valmistua. Noin. Lisää. Sekä päästään. Alkaa näyttää niin hyvältä, että mun mielestä mökki on valmiina. Nyt siistitään vielä tuosta. Piha meillä oli jossain täällä hiusten kuivaa. Joo. Tuolta se löytyy, niin saadaan lehdet pois. Huvila ja Hussi, niin saa tilata näin sitten ihan moinikäästi. Jahas. Siitä piha siistiksi. Ihana lehtipuhallin. Oikein hyvältä näyttää. Oho. Hussi hoitaa! Se on, kato, sä oot liikaa treenannu. Hyvät naiset, herrat. Janni Hussi, kiitos vierailusta.